Minkälaisia rituaaleja, pelipäivä, peliaamu tässä just käsillä, minkälaiset rituaalit näin pelipäiville aina sinulle? No vähän tuossa aamureeni täysillä ja sitten menen tuohon klubille syömään ja sitten menen kämpille ja aukaisen vähän konetta ja herätän naapurit, jos joku vielä nukkuu, pistän musiikit täysille ja sitten otan päikkäreitä sen verran, kun siltä tuntuu ja aika aikaisesti lähden sitten hallille sillä, että ekana melkein aina on ja sitten ollaan keskitty peliin. Tuossa viime vuoden lopulla, palataanpa nyt tähän, siinä vähän vitsiä kyseli eräänkin pelin jälkeen ja silloin kävi näin, että sinulta sitä vitsiä ei löytänyt ja tehtiin herrasmies-sopimus, että se joskus myöhemmin tulee, niin nyt Radiomekan kuuntelijat, nyt olisi Joonas Donskoilla vitsiä tarjolla. Minkälaista sen kuulemme nyt? No joo, ei mulla mitään hirveätä, mutta sellainen kerran oli baarissa Lumikki ja Kääpiö ja Notre Damen kellosoittaja otti muutamaa olutta siinä ja sitten näki, että siinä ikkunasta katsoi, että kadun toisella puolella olisi semmoinen joku ennustaja tullut siihen, että sitten ne päätti, että kävis siellä ja eka se Lumikki meni ja kysyi siltä sitten, että kuka on maailman kaunein ja se sitten sanoi, että Lumikki on maailman kaunein ja se tuli sieltä ja tuuletteli hirveästi, että jes, että hän on maailman kaunein ja sitten meni se Kääpiö sinne ja kysyi, että onko se kuka on maailman lyhin ja se sanoi sitten, että no Kääpiö, sä oot maailman lyhin ja sekin tuli ulos ja otti vähän mäntää siinä ja tuuletteli, että jes, ja sitten meni se Notre Damen kellosoittaja, että kysyi, että kuka on maailman rumin, niin se sitten tuli sieltä ulos ja puisteli päätä ja sitten ne muut kysyivät, että no, että mitä nyt, niin sitten se vaan, kuka hemmetti on Joonas Hepola? Ai, melko se setin kyllä heitit, näin Joonas Donsko ja siellä tuli heti piikkiä takaisinpäin. Joo, toivottavasti kaikki nyt tietää, kun on Joonas Hepola. Tää komea mies, nuori mies tässä vieressä.